Mikäs sua harmittaa? No ei mikään. No ei kun ihan oikeesti. Kerro nyt mikä harmittaa. Tänne tarvittais aikuisia. Mihin täällä tarvittais aikuisia? No järjestämään asioita. Ai. No minkälaisia asioita? No sellaisia, jotka sopii kaikenikäisille lapsille. Me ollaan luvattu tukea toiminnalle sille, että nuorisotyön tekijät järjestää semmoista perehdytyskoulutusta ja koko ton matkan aikana tietenkin sille, että taitojen ja tietojen ylläpitämistä, että missä mennään ja mitä nuorison keskuudessa liikkuu. Ja musta se, että niin kuin lähtökohtana kannattaa sillä lailla pitää mielessä, että sehän on olla ihminen ihmiselle. Hyvin tärkeää nuorisotalotyössä on se, että se ensikontaktin tärkeys, että kun nuori tulee taloon sisään, nuori tai lapsi tulee, niin ohjaaja tai vapaaehtoinen, kuka siellä nyt onkin illassa vastuussa, niin ottaa sen ensimmäisen positiivisen kontaktin siihen nuoreen ja sillä mennään. Tämä eroaa siinä mielessä Haarojen malli Loimosta, että täällähän on päätoimista vastuuhenkilö, että joudutte vähän eri tavalla sitten niin kuin jakamaan sitä vastuuta, mutta se varmaan tukee sitä yhteisöllisyyttä ja tämmöinen yhteisvastuu on minusta parhaimmillaan oikein hyvä asia, että uskon vakaasti, että tämä kevät on osoittanut sen, että tahtoa ja talkootyöhön intoa löytyy niin paljon, että lopputulos ei voi olla mitään muuta kuin hyvä. Aikuinen, sun pitää tulla avaamaan tämä ovi. Voitaisiin tehdä siihen vielä, siihen voisi tehdä video vielä alle niinku kirjoituksen niinku sen malkielellä, jota täällä jonka kielisiä täällä kans asuu. Ruotsi vai tai muuta sellaista